Tervetuloa tänne mesimetsään. On yö ja loiskulammella pienet aallot lyövät rantaa vasten. Liplap, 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 liplap. Mesimetsässä suuret puut venyttelevät oksiaan ja lehdet suhisevat hiljaa yötuulessa. On aivan hiljaista ja kaikki mesimetsän asukit nukkuvat, myöskin soiva sammakko ja petulapöllö, jotka asustavat aarnitammessa. Mutta mitä kummaa ääntä tuolta kuuluu? Onkohan metsässä kuitenkin joku hereillä? Typerä luuta, minne sinä oikein kuvittelet lentäväsi? Tuonneko päin vai pitäisikö lentää tuonne? Täällä on kyllä niin sumuista ja pimeää, että lieneeköhän olen eksynyt. Varmaan parasta laskeutua ja odottaa, että tulee aamu.